Oikein lämpimästi tervetuloa tänne Turkuun. Odota ihmettä kiertueen ensimmäiseen kokoukseen. Olet lämpimästi tervetullut ja odotetaan tänään ihmettä. Odotetaan, että Herra Jeesus Kristus ilmestyy väkevästi ja voimallisesti. Amen. Tervetuloa myöskin kaikki TV7 Plusan katsojat tuolta netin äärestä. Oikein lämpimästi tervetuloa myöskin teille sinne. Ja jotenkin ollut semmoinen viimeiset 2 viikkoa oikein semmoinen kutkutus päällänsä, että mitähän tästä tulee? Ja mitä sä oot mieltä? Mitä tästä tulee? Hyvää tästä tulee. Amen. Me ei turhaan julisteta evankeliumia, sillä evankeliumi on Jumalan voima ja se muuttaa yksilöihmisiä. Ja kun se muuttaa yksilöihmisen, se alkaa muuttaa suurempia yhteisöjä. Ensin perhekuntia, sitten kyliä, kaupunkeja, kokonaisia kansakuntia. Amen. Raamattu sanoo hebrealaiskirjeessä luvussa 11 jakeessa 6, mutta ilman uskoa on mahdotonta olla kelvollinen, sillä sen, joka tulee Jumalan luo, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Jumalan sana on väkevä ja voimallinen. Tänäänkin me ollaan etsimässä Herran kasvoja, ja kun me etsimme Herran kasvoja, me saamme hänet kohdata. Hän on luvannut tulla meitä vastaan, kun me otamme askeleen hänen puoleensa, eikö näin? Näin Raamattu sen meille lupaa, ja totisesti se on totta. Ja se on totta Suomessakin. Me ollaan nähty paljon videoita ulkomailta ja me ollaan itse käyty ulkomailla ja nähty siellä tapahtuvaa asioita. Mutta sitten kun me ollaan täällä Suomessa, niin me ajatellaan, että ei nämä asiat suomalaisille kuulu. Mutta se on täsmälleen sama Jumala siellä ulkomailla kuin täällä Suomessakin. Ja hän tekee ihmeitä ilman määrää. Halleluja. Joten me odotetaan tältä kiertueelta suuria. Ja evankelista Tommi Lilja, joka on meidän mukana täällä ja vieraana ja pääpuhujana näissä kiertueen tapahtumissa, niin hän viestitteli tuossa aikaisemmin viikolla, että on semmoinen erityinen olotila ollut hänellä, että hän ei ole sellaista vastustusta kokenut, kun ainoastaan silloin, kun on mennyt Intiaan kaikkein pimeimmille seuduille. Ja nyt hän on tullut Suomeen. Mutta se, että tämä ei ollut huono uutinen, vaan hän kertoi myös sen, että myös suuria asioita on tapahtunut sen vastustuksen jälkeen, kun sen vastustuksen läpi on menty. Ja me uskotaan, että Suomessakin, vaikka tätä vastustusta on ollut paljon, niin me saadaan kokea läpimurtoja. Ja sen takia me ollaan lähdetty evankeliumin kanssa liikkeelle, että me saadaan nähdä läpimurrot tässä maassa. Jeesuksen nimessä. Meillä on ollut esirukoustiimi tässä jo noin 2 viikon ajan, joka on koko ajan kasvanut ja toivon mukaan tämänkin illan jälkeen kasvaa entisestään. Meidän WhatsApp-ryhmässä on ollut 80 esirukoilijaa valmistelemassa näitä tapahtumia. Seurakunnat on valmistellut paastoja rukouksin näitä kokouksia, joten meillä on syytä odottaa myös, että asioita tapahtuu, koska me ollaan rukouksessa pyydetty. Annetaanko aplodit meidän esirukoilijoille? Se, että me jotkut ollaan täällä lavalla tai puhumassa tai näkyvällä paikalla tekemässä asioita, niin se on mahdollista vain ja ainoastaan esirukoilijoiden takia. Meistä kukaan ei pysty tähän työhön ilman esirukoilijoita, joten esirukoilijat, suuri kiitos teille jo tässä kohtaa. On upeaa, että me saan pitää tänään Tommi Liljaa vieraana täällä Suomessa jo nytten. Tämä taitaa olla 4. kerta, kun hän tulee tässä noin 3 vuoden sisällä Suomeen. On ilo ollut saada olla hänen kutsujana, mutta on ilo olla myöskin täällä paikallisseurakunnassa. Mä haluan erityisesti kiittää pastori Samia ja Tiinaa siitä, että te olette avannut ovet tänne. Kiitos siitä teille, oikein aplodien kanssa. Sitten täällä on upeaa nähdä tietenkin, että sali alkaa olla aika lailla täynnä ja täällä on tuttuja kasvoja myöskin. Ja on tuttuja Jumalan miehiä ja naisia. Täällä on Soili Inkari muun muassa. Annetaan hänellekin aplodit. Tervetuloa. Vendelinin Matti näyttäisi istuvan vieressä. Tervetuloa. Håkan ja Pia Westerkort. Tervetuloa. Kalle Vihonen näyttäisi olevan siellä myöskin. Tervetuloa.
Ja jos nyt en ole jotakin nähnyt, niin anna varmuudella itsellesi vielä aplodit. Tervetuloa! Mutta annetaanko kaikkein isoimmat aplodit ja tervetuliaisaplodit meidän Herrallemme Jeesukselle Kristukselle. Hallelujaa! Sillä ilman häntä meistä kukaan ei olisi yhtään mitään. Mutta hänessä me olemme kaikki. Ja hänessä me saamme olla kuninkaallista papistoa ja pyhää heimoa. Kiitos Herra siitä, mitä tulet tekemään tämän illan aikana tässä kohtaa. Mutta nyt mä haluan pyytää tämän paikallisen seurakunnan pastorin Sami Hartikainen tuu lausumaan tervetuloa toivotukset. Kiitos Jarno ja kiitos kaikille, jotka olette täällä paikalla. Ja mä haluan vaan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi Jumalan läsnäoloon. Mä luulen, että meidän täytyy antaa Jumalalle lupaa, että hän saa tulla meidän elämään. Ja mä haluan vain yhden raamatun jakeen sanoa sulle ja muistuttaa raamatusta Jeesuksen sanoja. Jeesus sanoi, että mitä sinä tahdot, että minä sinulle tekisin. Se on mitä Jeesus haluaa tänä iltana. Hän haluaa kohdata sinut. Hän ei odota sulta mitään, hän odottaa, että sä tulet hänen läsnäolonsa. Ja miten me voidaan tulla hänen läsnäolonsa on se, että me annamme niin kuin sen ajan Jumalalle. Me annamme Jumalan tehdä työ meidän elämässä. Mitä ikinä sä odotat tältä illalta? Sä oot ehkä odottanut kuulevas jotain hyviä saarnoja. Sä oot odottanut kuulevas tai näkeväs jotain ihmisiä. Mutta Jumalalla on jotakin, mitä hän odottaa, että hän saa tehdä sinun elämässä. Ehkä hän on tullut tänä iltana. Sä oot tullut tänne sen takia, että Jumala voisi parantaa sinut. Sä oot tullut tänne sen takia, että hän voisi pelastaa sinut. Hän voisi vapauttaa sinut. Jumala etsii sinua. Jumala haluaa tänä iltana koskettaa sinun elämää. Niin odotatko sitä, että hän saisi tehdä enemmän kuin mitä sinä odotat? Älä rajoita Jumalaa, vaan anna Jumalan tehdä se työ, mitä hän haluaa tehdä sun elämässä. Niin sen takia mä haluan, että me rukoillaan yhdessä. Me on rukoiltu, niin kuin kuultiin, rukoiltu tämän kampanjan puolesta, mutta Jumala odottaa, että hän saa tehdä enemmän kuin, että me emme rajoita häntä. Niin tehdäänkö niin, tuleeko Mika vielä rukoilemaan, niin noustaan kaikki seisomaan. Ja mitä ikinä sä tarvit tänä iltana, niin jätä sen niin kuin sivuun ja tuu Jumalan läsnäoloon tänä iltana. Että hän saa koskettaa sinua, hän saa täyttää sinun tarpeesi hänen rikkautensa mukaan Kristuksessa Jeesuksessa. Hänellä on enemmän kuin sinä tarvit tänä iltana. Niin annetaan tämä ilta hänen käsiinsä ja siunataan tämä koko ilta alusta loppuun saakka. Jeesuksen nimessä. Amen. Ja Herra, me tullaan ylistämään sinun nimeä tässä hetkessä. Me kiitetään sinun armostasi, joka on niin runsas meitä kohtaan. Me kiitetään, Jeesus, sinun veresi voimasta, jonka tähden meillä on pääsy isän eteen. Ja me tulemme, Herra, nytten rohkeasti sinun eteesi, kiittämään sinua siitä, että saamme olla tänään tässä paikassa. Kiitämme siitä, mitä mahdollisuuksia sinulla, Herra, on tänä iltana. Herra, meidän voimavaramme ovat niin kesken eräiset. Mutta sinä, Herra, sinulla on kyky, sinulla on voima ja valta. Ja sinä, joka sanot itsestäsi, minä olen Herra, teidän parantajanne. Sinä, Herra, totisesti olet tänään sitä, hallelujaa. Ja me siksi, Herra, ylistämme sinua ja kiitämme sinua ja koroitamme sinun nimeäsi Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra. Me annamme kaiken kunnian ja ylistyksen sinulle siitä, mitä tänä iltana teet jo tässä salissa. Ja Herra, me odotamme suuria. Me odotamme, että sinä ilmestyt väkevällä ja voimallisella tavalla. Ja Herra, me rukoilemme, että ojenna kätesi, että tapahtuu ihmeitä ja tunnustekoja sinun pyhän palvelijasi Jeesuksen Kristuksen nimen tähden. Herra, käännä katseesi Suomen puoleen ja käännä katseesi erityisesti tämän Turun kaupungin puoleen tänään. Herra, ilmesty meille väkevyydessä, ilmesty meille voimassa Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että evankeliumi on Jumalan voima. Kiitos Herra, että Jumalan voima liikkuu täällä tänä iltana. Tässä salissa ja netin ääressä, ketkä katsovat siellä, voivat kokea, Herra, sinun väkevän voimasi liikkuvan, koskettavan, parantavan sairaita, vapauttavan vangittuja. Riivaajat tulevat lähtemään ulos Jeesuksen nimessä. Rammat kävelevät, sokeat silmät näkevät, kuurot korvat kuulevat ja köyhille julistetaan evankeliumia.
evankeliumin ilosanomaa Jeesuksen väkevässä nimessä. Herra, me julistamme, että taivas on tänään auki. Taivas on avattu Jeesuksen Kristuksen kalliilla verellä. Ja Herra, me odotamme, että sinun henkesi liikkuu täällä. Ja että Herra, sinun voimasi ja voitelusi käyskentelee täällä. Ja että Herra, sinun kirkkautesi lankeaa tähän paikkaan väkevällä ja voimallisella tavalla. Niin, että me olemme kuin unta näkeväiset siitä, mitä Herra sinä teet. Ja Herra, että me saamme olla ikään kuin vain seuraamassa siitä, kuinka sinä liikut täällä voimassasi ja väkevyydessäsi. Herra, me kiitämme sinua. Herra, me ylistämme sinua. Herra, me annamme kaikkemme sinulle. Me avaamme sydämemme tässä hetkessä. Ja Herra, me pyydämme myös anteeksi, jos meidän sydämessämme on paatumusta. Jos siellä on sellaista epäuskoa, Herra, me haluamme laittaa sen kaiken syrjään. Ja Herra, me haluamme tänään olla avoimella sydämellä sinun edessäsi. Herra, tee sinä se, minkä sinä voit tehdä. Herra, murra meidän järjen päätelmät. Murra meidän kaikki ajatusrakenteet ja linnakkeet, jotka ovat nousseet, Herra, sinun tuntemista vastaan. Kiitos, Herra, että sinä saat täyden vapauden toimia täällä. Juuri niin kuin sinä haluat. Juuri niin kuin sinä haluat. Pyhä Henki, kirkasta Kristus tänä päivänä tässä paikassa. Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos, Herra, me haluamme antaa kaiken ylistyksen ja kunnian sinulle. Ja nyt me ylistämme, onko ylistysryhmä valmis? Yes. Halleluja, amen. Halleluja. Herra, me ylistetään sua. Wonderful to be in Finland. Upeeta olla Suomessa.
It's wonderful to be here in Turku. Upeita olla täällä Turussa. You know, my family name is Lilja. Tiedättekö, minun sukunimeni on Lilja. So many people they think that I'm from Finland. Monet luulee minun olevan Suomesta. Hallelujah. And you know I've been traveling all over the world. Ja olen matkustanut ympäri maailman. I'm traveling a lot, of course, in Sweden. Ja totta kai Ruotsissa. But Finland is something special. Mutta Suomessa on jotain erityistä. You know, some of my best friends in Sweden, they are from Finland. Jotkut Ruotsissa minun parhaista ystävistäni on suomalaisia. Hallelujah. So I tell people when I'm coming back to Sweden and say when I'm in Finland I feel at home. Joten kun mä menen takas Ruotsiin, niin mä sanon heille, että musta tuntuu kuin kodilta Suomessa. And also when I'm coming to your church here today. Ja tullessani myös teidän seurakuntaan tänään. You know the music. Tiedätkö musiikki? The atmosphere. Tämä ilmapiiri. I tell you the truth, you have something in Finland that we have dropped in Sweden. Se on totta, että teillä on jotain Suomessa, mitä me ollaan menetetty Ruotsissa. Amen. Amen. Uusi voima. Uusi voima. Yeah. So it's wonderful to be here today with you. On todella upea olla teidän kanssa täällä tänään. When I'm finished here in Finland, kun lähden tähän lopetan Suomi-kiertueen, we will go to Kenya. Me menemme Keniaan. And I believe, minä uskon, that when we are meeting here today, että kun me kokoonnumme täällä tänään, something will happen. Jotain tapahtuu. Amen. Amen. If this is the first time you're here in the church, tämä ei välttämättä ole ensimmäinen kerta teille seurakunnassa. I want you to know that God, he is for real. Jos te olette ensimmäistä kertaa Suomessa ja täällä seurakunnassa, haluan sanoa teille, että Jumala on todellinen. So when you're here, you don't have to pretend. Joten ollessanne täällä, teidän ei tarvitse teeskennellä. Because God is for real. Koska Jumala on aito. And he will only touch real people. Ja hän haluaa koskettaa vain aitoja ihmisiä. Amen. Sometimes when you're walking into a church, you ask yourself, what planet have you landed on? Joskus kun tulet seurakuntaan, ihmettelet, että mikä planeetta tämä on. Amen. Amen. So God, he wants one thing from you today. Joten Jumala haluaa yhden asian teiltä tänään. And that is that you are for real. Ja se on, että sinä olet aito. We don't pretend. Me emme teeskentele. We are who we are. Olemme oma itsemme. Amen. Amen. If you are crying, jos sä itket, if you have failed, jos sä oot epäonnistunut, if you feel depressed, masentunut, this is the place to be. Tämä on se paikka, missä haluaa kuulua. If you are successful, jos sä oot menestynyt, if you are happy, onnellinen, amen. Amen. God wants you to be real. Jumala haluaa sun olevan oma itsesi. Because if you pretend to be someone else, koska jos sä teeskentelet olevasi joku toinen, then he can't touch you. Ja hän ei voi koskettaa sua. Because if he wants to touch you, you must be you. Koska jos hän koskisi sua, niin sun täytyy olla sinä. Amen. Amen. Can you slap your neighbor and say tonight God wants you to be you? Voitko läpsä sitä naapuria ja sanoa, että Jumala haluaa sun olevan oma itsesi tänään? You know, I've been preaching in so many churches. Mä oon saarnannut niin monissa seurakunnissa. And when people they're coming from the street and they're walking into the church. Ja kun ihmiset kävelee kadulta seurakuntaan. They changed, they became something else. They're becoming something else. Niistä tulee yhtäkkiä joku toinen. They become church people. Niistä tulee kirkkoihmisiä. But God, he wants real people. Mutta Jumala haluaa aitoja ihmisiä. So can we be real here tonight? Joten ollaan oma itsemme tänään täällä. Hallelujah. Amen. Amen. And then I believe that God will touch you. Ja uskon, että Jumala koskettaa teitä. Amen. If you have a need here tonight, if you have a need tonight, jos sinulla on tarve tänään, God will touch that need. Jumala koskettaa sitä tarvetta. We have seen paralyzed people stand up from the wheelchair. Olemme nähneet halvaantuneiden nousevan pyörätuolista. You know, once in Africa, tiedätkö kerran Afrikassa, there was a young woman. Oli nuori nainen. She was pregnant. Hän oli raskaana. And she had twins in her belly. Ja she had twins. Hän oli kaksoset. She was expecting twins. Hän odotti kaksosia. And she couldn't feel them. Ja hän ei tuntenut heitä. So she went to the doctor. Ja kun mennessään lääkärin luokse. And the doctor said there's no life more in your belly. Ja lääkäri sanoi, että ei ole enää elämää vatsassasi. We have to abort it. Meidän täytyy abortoida nämä lapset. Because there's no hope. Koska ei ole toivoa. And she refused. Ja hän kieltäytyi. This was on the Monday. Tämä oli maanantaina. Tuesday she went to doctor again. Tiistaina hän meni taas lääkärin luokse. And doctor says no life. Ja lääkäri sanoi ei elämää. No movement. Ei liikettä. We have to remove it. Meidän täytyy poistaa heidät. And she said no. Hän sanoi ei. She said that the man of God will come to my city this day, this weekend. Hän sanoi, että Jumalan mies tulee tapaamiseen tänään. Hallelujah. Hallelujah. Thursday night we started the crusade. Ja torstaina me aloitettiin meidän kiertue. And we preached for real people. Ja me saarnattiin aidoille ihmisille. Hallelujah. Hallelujah. And this woman, she was for real. Ja tämä nainen oli aito. Friday night. Perjantai-iltana. The power came. Voima tuli. Saturday night. Lauantai-iltana. She was standing in the back.
Hän seisoi takana. Raising her hands. Nostain kätensä. And I could feel that power went out. Ja mä tunsin, että voima vapautui. Because sometimes you can feel it. Koska joskus sä tunnet sen. Power went out. Voima lähti. And we have it on film. Ja meillä on se tallennettuna videolla. When I say in the name of Jesus. Mä sanon Jeesuksen something nimessä. Something must have happened here now, something incredible. Jotain ihmeellistä on tapahtunut täällä. Because power went out. Koska voima lähti. At the same moment. Samalla hetkellä. She felt something kicking in her belly. Hän tunsi joku potkasevan vatsassa. I said she felt something kicking in her belly. Mä sanoin hän tunsi jonkun potkasevan vatsassa. Amen. The doctor wanted to abort the fosters. Ne haluttiin ensin abortoida. But when the power of God came. Mut kun Jumalan voima tuli. Touched the fosters in her belly. Niin se keskeytyi se abortti hänen vatsassaan. Amen. They came alive. Sinne tuli elämä. She came up on the stage. Hän tuli lavalle. And you know I interviewed her for a long time. Ja hän oli odottanut sitä pitkä aikaa. I can take my hand on her stomach. Mä laitoin käteni hänen vatsan päälle. I could feel the kicking. Ja mä tunsin sen potkimisen. Like Swedish football players. Niinku ruotsalaiset lätkäpelaajat. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. And what God did there, he can do here today. Mutta se mitä Jumala teki siellä, niin hän tekee sen täällä tänään. Amen, but you must be real. Mutta sen täytyy olla, teidän täytyy olla aitoja. So we expect God to do miracles here today. Joten me odotetaan Jumalan tekevän ihmeitä täällä. And the biggest miracle. Ja se suurin ihme. It is when you receive Jesus as your Lord. On kun sä vastaanotat Jeesuksen sun herraksi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So amen. I want to read something from the scriptures. Is that okay? Lukea jotain Raamatusta. Kelpaako se? Amen. Not everybody? Ei kaikki. I said, is it okay if I read something from the scripture? Sopiiko, jos mä luen jotain Raamatusta? Amen. Can you slap your neighbor and say, I want to hear something from the word of God? Voitko sä läpsästä naapuria ja sanoa, että mä haluan kuulla Jumalan sanaa? Amen. Amen. You know, I've been praying for this week. Mä oon rukoillut tän viikon. And I have got a word here. Ja mä oon saanut sanan. And it is from the very, very beginning of the scripture. Ja se on hyvin, hyvin alusta Raamattua. Is there in chapter 1, verse 1? Ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 1. It says, in the beginning. Sanotaan, että alussa. Can you say in the beginning? Voitko sanoa alussa? God created heaven and earth. Jumala loi taivaat ja maan. And the earth was without form. Ja maa oli autio. And void. Ja tyhjä. And darkness was upon the face of the deep. Ja pimeys oli syvyyden yllä. Maybe that is how you feel tonight. Ehkä sulla on tällainen tunne tällä hetkellä. Sometimes life can happen. Joskus elämä tapahtuu. So we feel like my life has no form, Tommy. Joten musta saattaa tuntua, että mun elämällä ei ole enää tulevaisuutta. It feels like my life is empty. Tuntuu, että mun elämä olisi tyhjä. And there's just darkness in my life. Ja vaan pimeyttä mun elämässä. You know, I think that every now and then. Mä luulen, että aina silloin tällöin. Everybody. Jokainen. Have that feeling. Meistä kokee tämän saman. Amen, because that's life. Koska se on elämää. When you receive Jesus Christ. Kun sä vastaanotat Jeesuksen. You still have to live life. Sun täytyy silti elää elämää. Amen. Amen. So my baby, you are here tonight. Ja ehkä sä oot täällä tänään. I have felt like that from time to time. Musta tuntuu tältä. Say, God, I feel like my life has no form now. Että Jumala, mun elämällä ei ole muotoa. It's void. Se on tyhjää. I can feel the darkness coming. Mä tunnen pimeyden tulevan. But then the Bible says. Mut sit Raamattu sanoo. Listen here now. Kuunnelkaa. It says that and the spirit of God. Siinä sanotaan, että Jumalan henki was hovering over the face of the waters. Liikkui vetten päällä. So when we are here today. Joten ollessamme täällä tänään. The presence of God. Jumalan läsnäolo. It's here. On täällä. The presence of God is hovering over your life right now. Jumalan hengen läsnäolo liikkuu sinun elämäsi yllä nyt. It's hovering over your problems. Se liikkuu ongelmiesi yllä. Your circumstances. Olosuhteidesi yllä. Your situation. Sinun tilanteesi yllä. Your darkness. Sinun pimeyden. Your void. Sinun tyhjyyden. That formless part of your. Se muodoton osa sinua. The Holy Spirit is here. Pyhä henki on täällä. Hallelujah. Hallelujah. And then the word of God says. Ja sit Jumalan sana sanoo. Can you feel the anointing is here now? Tunnetteko te voitelu on täällä? And then God said. Ja sit Jumala sanoi. Let there be light. Tulkoon
valkeus. Hallelujah. Hallelujah. So in that darkness you can feel in your life. Se pimeys, mitä sä voit kokea sun elämässä. The presence of God is here. Jumalan läsnäolo on täällä. And God is saying tonight. Ja Jumala sanoo tänään. He's saying, let there be light. Hän sanoo, tulkoon. Hallelujah. Valkeus. I know that tonight. Minä tiedän, että tänä iltana. And every night this week. Ja joka iltana tässä viikolla. Light will be lit. Valo tullaan sytyttämään. And many lives. Ja monia elämiä. Hallelujah. Hallelujah. And then you say, Pastor Tommy, I have a situation. Sä saatat sanoa, että hei, Pastori Tommi, mun elämässä on semmoinen tilanne. Well, it's great that you are here tonight. No on hienoa, että sä oot täällä tänään. Because God is here. Koska Jumala on täällä. And he wants to lead his light into your life. Ja hän haluaa päästää valonsa sinun elämään. Can you say, I want to receive the light? Mutta sä sanot, että mä haluan ottaa vastaan valon. Can you say, I want to receive the light? Voit sanoa, mä haluan valon. I want to receive the light. Mä haluan valon. I want to receive the light. Mä haluan nähdä valon. Well, I need the light. Minä tarvitsen valkeuden. Do you need the light? Minä tarvitsen, tarvitsetko sinä? One more time I said, do you need the light? Tarviiksä? I said, do you need the light? Tarviiksä? Amen. Amen. And if you're watching on TV now, ja jos sä katsot televisiota, every night, joka ilta, God has a new message. Jumalalla on uusi sana. And it will build up something, ja se rakentaa jotain, that would totally explode in Finland. Joka totaalisesti räjähtää Suomessa. Something will happen. Jotain tapahtuu. Hallelujah. Hallelujah. So you have to get ready. Joten meidän pitää valmistautua. Can you slap your neighbor and say get ready? Voitko taas läpsästä naapuria ja sanoa, että valmistaudu? Come on now, slap your neighbor and say get ready. Taputa naapuria ja sanoa, että valmistaudu. Get ready. Valmistaudu. Get ready. Valmistaudu. Something is about to happen. Jotain tulee tapahtumaan. Amen. Amen. Because when God is moving, koska kun Jumala liikkuu, when the light is coming, kun valkeus tulee, something will happen in your life. Jotain tapahtuu elämässäsi. Amen. Amen. And you know, if you're living in a tunnel, ja jos sä elät tunnelissa, what gives you hope? Mikä antaa sulle toivoa? It is if you can see the light in the tunnel. Se on, jos sä näet valon tunnelin, you know, päässä. That makes you fight. Se saa sut taistelemaan. You know, if you have kids. Jos sulla on lapsia. And you have trouble with your kids. Jos sulla on ongelmia lasten kanssa. You know, week after week. Viikko toisensa jälkeen. And then all of a sudden. Ja yhtäkkiä. Something positive is happening. Jotain positiivista tapahtuu. One small thing. Yksi pieni asia. What is that? Mikä se on? That is light in the tunnel. Se on valoa tunnelin päässä. Hallelujah. Hallelujah. You have big problems in your life. Sulla saattaa olla isoja ongelmia elämässä. Then just one day. Vain yksi asia. Something small is happening. Jotain pientä tapahtuu. And that gives you hope. Ja se antaa sulle toivoa. Hallelujah. Hallelujah. And that is what Jesus is. Ja se on mitä Jeesus on. He is the light in the tunnel. Hän on valo tunnelissa. And now you may say. Ja nyt sä saatat sanoa. But Pastor Tommy. Pastori Tommi. Because there are people. Koska on ihmisiä. They are all in the tunnel. Jotka on tunnelissa. But they can't see any light. Mut ne ei näe mitään valoa. And you may be here tonight. Sä saatat olla täällä tänään. Or you may be watching. Tai sä saat katsoa. And I have full respect for you. Ja mulla on, mä arvostan sua. There's nothing wrong with you. Ei sussa ole vikaa. My life has been like that as well. Mun elämä on ollut noin myös. Now and then. Ja aina silloin tällöin. But you see, then you have come to the right place. Mut sit sä oot tullut nyt oikeaan paikkaan. Because if you are crying inside right now. Koska jos sä itket sisällä. And you say, I can't see the light. Ja sanot, että mä näen valon. But I believe. Ja mä en näe valoa, mutta mä uskon. That my God. Että mun Jumala. Will lit the light. Sytyttää valon. In the tunnel tonight. Tunneliin tänään. To give you hope. Antaakseen sulle toivoa. So you will keep on fighting. Jotta sä jatkat taistelua. Hallelujah. Hallelujah. Can you say that I will keep on fighting? Voitko sanoa, että mä jatkan taistelua? One more time, I will keep on fighting. Mä taistelen. I will keep on fighting. Mä taistelen. I will keep on fighting. Mä jatkan taistelua. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You see, the message tonight is really a love story. Tiedätkö, tämän päivän sanoma on rakkaustarina. But it's a sad love story. Mutta se on surullinen rakkaustarina. I will read from you from Exodus chapter 25. Mä luen toisesta Mooseksen kirjasta luvusta 25. This is in the Old Testament. Tämä on vanhassa testamentissa. The Bible has Old Testament and the New Testament. Raamatussa on vanha testamentti ja uusi testamentti. You can just listen. Sä voit vaan kuunnella. It says here from chapter 25 in Exodus and verse 8. Luvusta 25 jakeesta 8. And God is telling Moses. Jumala sanoo Moosekselle. Let them make me a sanctuary.
Heidän tulee tehdä minulle pyhäkkö. That I may dwell among them. Niin että voin asua heidän keskellään. Let them make me a sanctuary. Heidän tehkää asumus. That I may dwell among them. Jotta minä voin asua heidän keskellään. Then I want you to follow me to John chapter 14. Ja sit mennään Johanneksen evankeliumi luku 14. That is the New Testament. Se on Uudessa testamentissa. And Jesus is saying in chapter 14 and verse 23. Ja Jeesus sanoo luku 14. Verse 14 and 23. 14:23. Yes. If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Jos joku rakastaa minua, hän pitää minun sanani. Minun isäni rakastaa häntä, ja me tulemme hänen luokseen ja jäämme hänen luokseen asumaan. Amen. Amen. And I will read from one more. Ja yksi vielä. Scripture, and that is 2 Corinthians chapter 6. Toinen korintolaisille 6. It says here from chapter 6 and verse 16. 6 ja 16. For you are the temple of the living God. Te olette Kristuksen temppeli. As God has said. Niin kuin Jumala on sanonut. I will dwell in them. Minä olen asuva heissä. And walk among them. Ja kulkeva heidän keskellään. I will be their God. Minä olen oleva heidän Jumalansa. And they shall be my people. Ja he minun kansani. For in the name of Jesus. Isä Jeesuksen nimessä. I pray that your Holy Spirit. Rukoilen, että sinun pyhä henki. Will come upon the word tonight. Tulee sanan ylle tänään. And pray for each and everyone who is here. Ja rukoilen jokaisen täällä olevan and puolesta. And who is watching. Ja katsovan puolesta. I know that you have something. Tiedän, että sinulla on jotain. For everyone tonight. Jokaiselle tänä iltana. For in the name of Jesus. Isä Jeesuksen nimessä. Come and reveal your word tonight. Tule ja paljasta sanasi. Amen. Amen. You know. Tiedätkö? This sad love story. Tää surullinen rakkaustarina. Once upon a time there was a bird. Olipa kerran lintu. And there was a fish. Ja oli kala. And the bird was in love with the fish. Ja kala oli rakastunut lintuun. Lintu oli rakastunut kalaan. And the fish was in love with the bird. Ja kala oli rakastunut lintuun. Amen. Amen. But they had a problem. Mut heillä oli ongelma. They had nowhere to meet. He ei voineet tavata missään. Because if the bird came down to the fish, koska jos lintu tuli alas kalan luokse, it would drown. Niin se hukkuisi. And if the fish came up to the bird, ja jos kala tulisi linnun luokse, it would suffocate. Niin se tukehtuisi. It was a sad story. Se oli surullinen tarina. It was a sad love story. Se oli surullinen rakkaustarina. They could watch each other on distance. He pystyivät katsomaan toisiaan etäisyydeltä. But they could never meet. Mut he eivät voineet koskaan tavata. Because then they would kill each other. Koska he tulisivat kuolemaan. You know, when God created man, kun Jumala loi ihmisen, he was in love with man. Ja hän rakastui ihmisen. And he still is. Ja vieläkin on. You know, God, he loves you. Tiedätkö, Jumala rakastaa sinua. Everything Jesus did, he was moved by compassion. Kaikki mitä Jeesus teki, niin häntä liikutti myötätunto. You know, that was a starting point from Jesus. Siitä Jeesus aina aloitti. When we are here today. Kun me olemme täällä tänään. When I'm here today. Minä olen täällä tänään. We are here because we love you. Olemme täällä koska me rakastamme sinua. We are brothers and sisters in Jesus Christ. Olemme siskoja ja veljiä Jeesuksessa. Amen. Amen. But God, he had an enemy. Mutta Jumalalla oli vihollinen. And that was Satan. Ja se oli Saatana. And Satan's plan. Ja Saatanan suunnitelma. It was complicated. Oli monimutkainen. And it was dangerous. Ja vaarallinen. And it was really satanic. Ja todella satanistinen. Because what Satan did. Koska mitä Saatana teki. Listen to me now. Kuunnelkaa. He took what God hates. Hän otti mitä Jumala vihaa. And then he took what God hates and put it in what God he loves. Ja otti sen mitä Jumala vihaa laittoi sen siihen mitä Jumala rakastaa. God he loved Adam. Jumala rakasti Aadamia. He loved Eve. Hän rakasti Eevaa. I mean they were in love. He olivat rakastuneena. And it was a happy love story. Ja se oli onnellinen rakkaustarina. Until the day kunnes sinä päivänä. When Adam sinned. Kun Adam teki syntiä. Because now it became like the bird and the fish. Koska nyt tilanne kuvasti enemmän lintua ja kalaa. Because God is holy. Koska Jumala piti. Amen. And before God there is a consuming fire.
Jumala on pyhä ja Jumalan ympärillä oli kuluttava tuli. God is light and there is no darkness in him. Koska Jumala on valo ja hänessä ei ole pimeyttä. God is the only one who isn't contaminated by sin. Jumala on ainoa, joka on synnin ulkopuolella. Sin is like the pandemic. Synti on kuin pandemia. Once it's coming in, you will not get rid of it. Kun se tulee sisään, sinä et pääse siitä eroon. So God must be holy. Kuten Jumalan täytyy olla pyhä. Because his holiness is our only hope. Koska hänen pyhyys on meidän ainoa toivo. Amen. But Amen. Still he loved Adam and Eve. Mut silti hän rakasti Aatamia ja Eevaa. And Satan knew what he did. Ja saatana tiesi, mistä on Because kyse. Because now God couldn't come close to Adam and Eve. Koska nyt Jumala ei voinut lähestyä Aatamia ja Eevaa. Because then he would have to kill what he loved. Koska silloin hänen pitäisi tappaa se, jota hän so rakastaa. So God, he wants to come close to all of you here today. Ja Jumala haluaa tulla jokaista teitä lähelle tänään. But this sin is keeping him away from you. Mutta tämä synti pitää hänet erossa teistä. But he has a solution. Mutta hänellä on ratkaisu. Amen. Amen. Can you say he has a solution? Voitko sanoa, hänellä on ratkaisu? But I have to tell you the whole story first so you understand. Mutta mun pitää heti kertoa teille koko tarina eka ymmärrätte. So he had to send Adam and Eve out of the Garden of Eden. Joten hän täytyy lähettää Adam ja Eeva ulos puutarhasta. He watched them at a distance. Hän oli etäisyyden päässä. If he came too close. Jos he tuli liian lähelle. He would have to kill them. Niin hänen pitäisi tappaa heidät. So they sacrificed. Niin sanotusti uhrata. Amen. Amen. They took the hands and put it on an animal. Joten he otti sitten käden. Instead of killing the sinner. Laitto sen eläimen päälle sen sijaan, että the animal was killed. Niin se eläin oli siellä. And now God is coming to Moses. Ja nyt Jumala tulee Mooseksen luokse. He's been watching from a distance. Hän on katsonut etäisyydeltä. And he says, Moses. Hän sanoi Mooses. I'm so in love with you. Mä niin rakastunut suhun. I am so in love with my people. Mä niin rakastan mun kansaa. I want you to build a sanctuary. Mä haluan, että sä rakennat pyhätön. So I can live in the midst of you. Jotta mä voin elää teidän keskellä. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And Moses, he built a tabernacle. Joten Mooses rakensi And lehtimajan. In this tabernacle, God he lived. Ilmestysmajan ja täällä ilmestysmajassa. You see, and if you wanted to go into the tabernacle, jos halusit mennä tähän ilmestysmajaan, you had to pass the brazen altar. Niin sun täytyy mennä sen uhrialttarin ohi. And the Jewish people. Ja juutalaiset. I mean, they were camping around. Niin leiriytyi ympärille. The tabernacle. Sen ilmestysmajan ympärille. God lived among his people. Jumala asui kansansa keskellä. Amen. Amen. But they lived behind the veil. Mutta hän asui esiriipun takana. And every morning. Ja joka aamu. When people they woke up. Kun he heräsivät. They felt the smell. He haistoi. Because there were animals. Niiden eläinten hajun. Sacrificed on the brazen altar. Jotka oli uhrattu siellä alttarilla. And this smell was reminding them. Ja tämä haju muistutti niitä. That something had to die today. Että jonkun piti kuolla tänään. So I wouldn't be punished. Jotta mua ei rankaistaisi. So that I could walk free. Jotta mä voisin kävellä vapaana. Every day they felt the smell. Joka päivä he tunsi tämän hajun. There was a price to pay. Oli hinta, joka täytyy maksaa. For God to live among his people. Jotta Jumala voi asua kansansa keskellä. Amen. Amen. But he wanted to come closer. Mutta hän halusi tulla lähemmäs. So he said, I want you to build a temple for me. Mutta hän sanoi, että rakentakaa temppeli minulle. Amen. So they built the temple in Jerusalem. Joten he rakensi temppeli Jerusalemiin. And God was dwelling in the temple. Ja Jumala asui temppelissä. But still he was behind the veil. Mut silti hän oli esiriipun takana. He wanted to come close, but he couldn't. Hän halusi tulla lähemmäs, mutta ei voinut. Can you imagine? Voitko kuvitella? That you are in love. Että olet rakastunut. And when you meet your love, ja kun tapaat rakkaasi, you have to sit. Sinun täytyy istua. Each side on the veil. Esiriipun eri puolilla. Amen. Amen. Your love is there and you are here. Rakkaasi on siinä, mutta sinä olet täällä. But you can't see each other. Mutta voitte nähdä toisenne. You can't touch each other. Ette voi nähdä ettekä koskea toisianne. Then one of you will kill the other one. Koska silloin toinen tappaa toisen. It's like the bird and the fish. Kuin kala ja lintu. It's a sad love story. Se on surullinen rakkaustarina. They have no rendezvous. They had no rendezvous. No, they have no place to meet. Heillä ei ollut rakastelupaikkaa, rakkauspaikkaa. Mikä se on?
Amen. Paikkaa, missä ne rakastais toisiaan. It's like when I met my wife. Niin kuin mä oon mun vaimoni kanssa. You know, I'm a widow. Mä oon leski. And she is a widow. Ja hän on leski. And since everybody knew who I was. Koska kaikki tiesi, kuka mä oon. When we started to meet. Kun me alettiin tapailemaan. We had to be careful. Meidän pitää olla varovaisia. Other people would start to talk. Tai muuten ihmiset alkaa puhumaan. Amen. Amen. So we have a special place. Että meillä oli erityinen paikka. Nobody knew about it. Kukaan ei tiennyt siitä. It was a crazy place. Se oli hullu paikka. But that was the place where I could meet her. Mut se oli se paikka, missä mä voin tavata hänet. Without having a veil. Ilman esiriippua. Between us. Meidän välillä. Hallelujah. Hallelujah. That's the price of being a pastor sometimes. Se on pastoriuden hinta joskus. Because I mean, you can't marry too fast. Sä et voi mennä liian nopeasti naimisiin. I mean, I have an international ministry. Mulla on kansainvälinen palvelutyö. And I must know that the wife that God has given me. Ja mun täytyy tietää ja tuntea se vaimo, joka Jumala antaa mulle. That she is a God-given wife. Että hän on Jumalan mulle tarkoittama ihminen. Amen. And you know, she is a counseling therapist. Ja hän on terapeutti. Counseling therapist. Terapeutti. Yeah. A cyclist. Psychologist. Psykologi. Yeah. So I had to take her to a crusade. Joten mun piti ottaa hänet mukaan mun kiertueelle. You know when demons are screaming. Kun siellä missä demonit kirkui. You know, people are healed. Ja ihmiset parantui. How would she react? Miten hän reagoisi? Amen. Amen. I had to bring her to Israel. Mun piti viedä hänet Israeliin. Because we are helping Jews back to Israel. Koska me autetaan juutalaisia takaisin Israeliin. Hallelujah. Hallelujah. And she passed the test. Hallelujah. Ja hän läpäisi testin. Amen. But first we had to meet. Mut ensin meidän piti tavata. She had to be on one side and me on the other side. Meidän piti olla eri puolilla. Because before we could make it public. Ennen kuin me tuotiin se julki. Hallelujah. Hallelujah. I had to marry a wife that could carry the ministry. Ja koska sen palvelutyöt piti jatkua. Hallelujah. If you're the man of God. If you're the man of God. Jos sä oot Jumalan mies. Amen. Then you also have the wife of God. Niin silloin sulla on myös Jumalan vaimo. The woman of God. Jumalan nainen. And they have to come together. Ja heidän täytyy tulla yhteen. Amen. Amen. That's the same with God. Sama on Jumalan kanssa. He didn't want to meet. Hän ei halunnut tavata. Man one side of the veil. Ihminen toisella puolella. Hallelujah. So he had a plan. It was not enough for him to live in a tent. Hänelle ei riittänyt asua teltassa tai temppelissä. It was not enough for God to live in a temple. Ei ollut tarpeeksi hänelle elää temppelissä. He wanted to come closer. Hän halusi tulla lähemmäs. Hallelujah. Hallelujah. So when you are here today. Joten kun olet täällä tänään. God wants to come close to you. Jumala haluaa tulla lähellesi. Amen. Amen. How close can he come? Miten lähelle hän voi tulla? And I have a question for you. How close will you let him come? Ja mulla on kysymys sulle, miten lähelle sinä päästät hänet? Hallelujah. Hallelujah. Because before I'm finished here today. Koska ennen kuin lopetan täällä tänään. You will understand that God, he wants to come closer than anyone else when it comes to you. Te ymmärrätte, että Jumala haluaa tulla lähemmäs teitä, kun te ymmärrätte. Hallelujah. Hallelujah. My wife Karen. Minun vaimoni Karen. She can come close. Hän voi tulla lähelle. But God has a way. Mutta Jumalalla on tapa. To come even closer. Tulla vielä lähemmäs. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. So what happened? It was that he sent his son Jesus Christ. Hän lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen. Into the world. Maailmaan. Hallelujah. Hallelujah. And Jesus knew that he had a mission. Ja Jeesus tiesi, että hänellä on tehtävä. In former days he talked to us through his prophets. Ennen aikaisemmin hän puhui profeetoille. But now he's talked to us through his son. Mutta nyt hän puhui meille. But it was not only for talking that Jesus came. Mutta ei Jeesus tullut vain puhumaan. Do you remember every morning when the Hebrews they woke up in the morning? Muistatteko joka aamu kun hebrealaiset heräsivät aamulla? They felt this smell. Ne haistoi sen hajun. Of the sacrifice. Joka tuli siitä uhrista. Jesus came. Jeesus tuli. With a mission. Tehtävän kanssa. And it was to be the perfect sacrifice. Ja hän tuli olemaan se täydellinen uhri. For you. Sinun vuoksi. Hallelujah. Hallelujah. And you say why? Ja sä kysyt, että miksi? Well, I will tell you. Mä kerron. He was God, but he was also a man. Hän oli Jumala, mutta hän oli myös mies. He was crying. Hän itki. In the Swedish translation it said that he was filled with anxiety. Ruotsinkielinen raamattu sanoi, että hän koki ahdistusta. You know when he was in Garden of Gethsemane. Kun hän oli Getsemanessa. The anxiety. Niin se ahdistus. Because
As a human, koska ihmisenä, you don't want to die. Sä et halua kuolla. We are created to live. Me halutaan elää. Death came because of sin. Kuolema tuli synnin vuoksi. Amen. Amen. But we are created to live. Mut me halutaan elää. Come on now, are you here? Ootteko täällä? We were not created to die. Me ei toivota kuolemaa. That's why someone is dying. Se on siksi koska joku on kuolemassa. When my first wife died. Kun mun ensimmäinen vaimo kuoli. I couldn't understand it. Mä en ymmärtänyt. Still I can't understand it. Vieläkään mä en ymmärrä. Because we can't understand death. Koska me ei voida ymmärtää kuolemaa. And say why? Miksi? Because we were not created to die. Koska meitä ei luotu kuolemaan. So when someone is dying, we can't understand it. Joten kun joku on kuolemassa, me emme ymmärrä. God created us to live. Koska Jumala loi ihmisen elämään. Amen. Amen. And Jesus, hallelujah. Jeesus, hallelujah. Jesus is not death. Jeesus ei ole kuollut. Jesus is life. Jeesus on elämä. Jesus is abundant life. Jeesus on yltäkylläinen elämä. So when elämä. Jesus is coming, Jeesus tulee. He's not coming with death. Niin hän ei tuo kuolemaa. Jesus is coming with life. Jeesus tulee elämän kanssa. And when Jesus is coming here tonight, ja kun Jeesus tulee tänne tänään, what is dead in you can come to life. Mikä on sussa kuollutta voi tulla eloon. Amen. Amen. But you see, tiedätkös, that last week, viime viikolla, he was the Son of God. Hän oli Jumalan poika. He was holy. Hän oli pyhä. He had never tasted sin. Hän ei ollut koskaan maistanut syntiä. But he had to become a sinner. Mutta hänen tuli tulla syntiseksi. He had to drink the cup of sin. Hänen tuli juoda synnin malja. Because when he was killed. Koska kun hänet tapettiin. It was not really Jesus that was killed. Se ei ollut Jeesus oikeasti, joka tapettiin. It was you that was killed. Se olit sinä, joka tapettiin. In Jesus Christ. Jeesuksessa Kristuksessa. Hallelujah. Hallelujah. But you see, mutta näetkös? Still Jesus was a man. Silti Jeesus oli ihminen. And this last week. Ja tämä hänen viimeinen viikko. It was not a good week for Jesus. Se ei ollut hyvä viikko Jeesukselle. I mean, his mood was not good. Hänen mielensä, mielen tila ei ollut hyvä. You can see from his reaction that was something that disturbed him. Sä näet hänen käytöksestä, että hän häiritsi joku. And he knew that he would be arrested. Hän tiesi, että hänet pidätetään. He knew that he would be tortured. Hän tiesi, että häntä kidutetaan. He knew that they would kill him. Hän tiesi, että he tappaisivat hänet. But now I'm coming back to the tunnel. Mut nyt päästään takaisin tunneliin. He knew that this last week. Hän tiesi, että tämä viimeinen viikko. It is like a dark tunnel. On kuin pimeä tunneli. And in this darkness, ja tässä pimeydessä, at the end of the tunnel, siellä tunnelin päässä, he could see a small light. Hän näki valon pilkahduksen. He could see something. Hän näki jotain. Do you know what he saw? Tiedätkö mitä hän näki? I will tell you. Mä kerron. Because you know the days are going. Koska päivät kuluu. He is arrested. Hänet pidätetään. He is tortured. Kidutetaan. You know, they hang him up on the cross. He ripustaa hänet ristiin. And now the sin is upon Jesus. Ja nyt synti on Jeesuksen yllä. And he is punished. Ja häntä rankaistaan. For everything that you have committed. Jokaisesta synnistä, mitä sinä olet tehnyt. For the sins of the whole world. Koko maailman syntien vuoksi. And the punishment is going over Jesus. Ja se rangaistus tulee Jeesuksen ylle. My God, my God. Ja hän juutaa Jumalani, why have you surrendered me? Miksi olet hylännyt minut? Have you left me because I mean the anxiety, the pain was so hard. Koska ahdistus ja kipu oli niin kovaa. And he knew that he could call upon the angels. Ja hän tiesi, että hän voisi kutsua enkelit. Maybe he was close to call upon the angels. Ehkä hän melkein kutsuikin. But you know, as time went by. Kun aikaa kului. Hour for hour. Tunti kerrallaan. The closer to death he came. Lähemmäs kuolemaa kun hän tuli. The closer to the light he also came. Niin sitä lähemmäs hän tuli myös valoa. He had a goal in his life. Koska hänellä oli tavoite elämässä. Hallelujah. Hallelujah. I'm talking about the bird and I'm talking about the fish. Mä puhun vieläkin kalasta. The bird and the fish, they have a problem. Kalalla ja linnulla oli ongelma. They are in love. He oli rakastuneita. But they have no way where to meet. Mutta heillä ei ollut mitään mahdollisuutta tavata. And Jesus came. Mutta Jeesus tuli. And he had a goal. Ja hänellä oli to tavoite. Create a place. Luoda paikka. For the bird and the fish. Missä lintu ja kala. Where they could meet. Voivat tavata.
Jesus came because of love. Jeesus tuli rakkauden vuoksi. Because so God loved the world. Koska niin paljon Jumala maailmaa rakasti. That he gave his only begotten son. Että hän antoi ainokaisen poikansa. Hallelujah. Hallelujah. So he came into the world by love. Joten hän tuli rakkauden vuoksi maailmaan. Jesus was moved by compassion. Jeesusta liikutti sääli. Amen. Amen. He didn't come to punish but to lift up. Hän ei tullut tuomitsemaan vaan nostamaan. He didn't come to condemn but to set you free. Hän ei tullut painamaan maahan vaan vapauttamaan. Hallelujah. Hallelujah. He came to forgive you. Hän tuli antamaan sinulle anteeksi. He came to restore you. Hän tuli ennallistamaan sinua. He came to help you. Hän tuli auttamaan sinua. He came with a life. Hän tuli elämän kanssa. Hallelujah. Hallelujah. And now he was tortured. Ja nyt häntä kidutettiin. It was heavy. Se oli vaikeaa. In shouting, ili lema sabatani. Siki anda ramos siki. My God, where are you? Herrani, missä sinä olet? And in you, if I can only endure a little bit more. Ja jos pääsen vain pikkusen vielä eteenpäin. And you know, and it, all this heaviness is over him. Ja kaikki tämä on hänen yllään. And 3 o'clock in the afternoon. Ja 3 iltapäivällä. He's very, very close. Hän on hyvin, hyvin lähellä. Down in the dark regions. Pimeillä alueilla. Satan. Saatana. He's throwing a party. Hän juhlii. Because he didn't know what he did. Koska hän ei tiennyt mitä teki. When he killed Jesus. Tappaessaan Jeesuksen. But Jesus knew. Mutta Jeesus tiesi. That for every hour he's coming. Että jokainen tunti kun lähestyi. To the very minute when he's giving up his spirit. Sitä minuuttia kun hänen henkensä annetaan. The closer he's coming to the goal. Niin sitä lähemmäs hän tulee maalia. And what is awaiting. Mikä odottaa. At the end. Lopussa. Hallelujah. Hallelujah. Do you know. Tiedätkö. Who waited for Jesus. Kuka odotti Jeesusta. Now it's 3 o'clock in the afternoon. Nyt on 3 iltapäivällä. And he knows that the time is here. Ja hän tietää, että aika on tullut. I have suffered. Olen kärsinyt. I've made the perfect sacrifice. Minä annoin täydellisen uhrin. It is done. Se on täytetty. Hallelujah. And he Hallelujah. Shouts. Ja hän huutaa. It is finished. Se on täytetty. Father, in your spirit I command my spirit. I command my spirit to you. Herra, sinun nimessäni minä käsken minun henkeni sinuun. And he gives up his breath. Ja hän antaa viimeisen henkäyksensä. And now he will meet. Ja nyt hän tapaa. The light. Valon. The goal. Sen maalin. The person that has been waiting for him. Sen henkilön, joka on odottanut häntä. Hallelujah. And do you know who it was that was waiting for Jesus? Tiedätkö kuka se oli, kuka odotti Jeesusta? When he was in this dark tunnel, do you know who he saw at the end of the tunnel? Ollessaan täällä tunnelissa, tiedätkö kenet hän näki siellä päädyssä? Do you want to know it? Haluatko tietää? Do you want to know? Haluatteko tietää? Sure. Oletko varmoja? Do you want to know? Haluatteko tietää? I will tell you who he saw. Mä kerron teille. He saw you. Hän näki sut. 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 He saw you. He saw you. Hän näki sut. Who's watching now? He saw everyone here. Hän näki jokaisen täällä. Hän tiesi. That I want to come close to you. Että haluan tulla lähelle sinua. Hallelujah. This is a fish and bird love story. Tämä on linnun ja kalan rakkaustarina. And the only way. Ja ainoa tapa. For him to create a place where he can meet you. Hänelle luoda paikka missä tavata sinut. It was to die for you. Se oli että kuoli sinun puolesta. So when he died for you, hallelujah. Kuollessaan puolestasi. At the same time. Samaan aikaan. He created a place. Hän loi paikan. Where he can meet with you. Missä hän voi tavata sinun kanssa. And the day of Pentecost. Ja helluntaipäivänä. Hallelujah. Hallelujah. When they were praying. Rukoillessaan. And the Bible says. Ja Raamattu sanoo. That all of a sudden. Yhtäkkiä. Amen. Can you say that all of a sudden? Voitko sanoa yhtäkkiä? Amen. That was a mighty sound. Tuli voimakas ääni. And what was the mighty sound? Ja mikä oli voimakas ääni? Now, hallelujah. Nyt, hallelujah. God was creating. Jumala loi. The meeting place. So that the bird could come to the fish and the fish could come to the bird. Jotta lintu ja kala voisivat tulla toisensa luokse. Hallelujah. Hallelujah. When the Holy Spirit fell on the day of Pentecost. Kun Pyhä Henki laskeutui helluntaina. The creation was made perfect. Hallelujah. Niin armo tuli täydelliseksi. Amen. There was no veil anymore. Ei ollut esiriipua enää. Because now God came.
Koska nyt Jumala tuli. And he came into the heart. Ja hän tuli sydämeen. Of each and everyone. Jokaisen teidän sydämeen. That loves sydämeen. Jesus Christ. Jokaisen, joka rakastaa Jeesusta. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Can you see it? Näettekö te? Satan never saw it. Saatana ei nähnyt sitä. But God had a plan. Mutta Jumalalla oli suunnitelma. In Jesus Christ. Jeesuksessa Kristuksessa. Amen. So Amen. When we are here tonight. Niin kun me ollaan täällä tänään. I said God is here. Mä sanoin, että Jumala on täällä. And God wants to touch you. Ja Jumala haluaa koskettaa sua. But he wants more than to touch you. Mutta hän haluaa enemmän kuin vaan koskettaa. Hallelujah. He wants to come close. Hän haluaa tulla lähelle. He wants to come inside of you. Hän haluaa tulla sun sisälle. Amen. I have God inside of me. Mulla on Jumala mun sisällä. I have a love affair with God. Mulla on Jumalan rakkaus. Amen. And you can have a love affair with God as well. Ja sä voit saada rakkaussuhteen Jumalan kanssa. Amen. And you say, where shall I meet God? No, sit sä olet, missä me tavataan? He will meet you in your heart. Hän tapaa sut sun sydämessä. It means that we are together all the time. Se tarkoittaa, että me ollaan yhdessä kaiken aikaa. I mean, I love my wife Karen. Mä rakastan mun vaimoani Karenia. But she's in Sweden now. Mutta hän on nyt Ruotsissa. But I also love God. Mut mä rakastan myös and Jumalaa. And where is God, you say? Ja missä on Jumala? Well, I tell you, God is in my heart. No, mä kerron, right Jumala now. On mun sydämessä. Amen. Amen. And he wants to move into your heart. Ja hän haluaa muuttaa sun sydämeen. Amen. Amen. The dwelling place is inside of us. Se hallelujah. Tyyssija on sun sydämessä. That's why we start to speak Hebrew sometimes. Siksi me joskus aletaan puhua hebreaa. Shukula mantri, jaste, kiena, mante, era, mante, lo, bahe, kia, shenenia. It's not me speaking, it's God speaking through me. Puhu, vaan Jumala because puhu I have God inside of me. Koska mulla on Jumala mun sisällä. Hallelujah. Hallelujah. And every morning. Ja joka aamu. This is not my message today. Tää ei oo mun saarna tänään. But my Bible says. Mut mun Raamattu sanoo. That he who dwells in the secret place. Että hän, joka korkeimman suojassa viipyy. I said he who dwells in a secret place. Mä sanoin, että hän, joka korkeimman suojassa viipyy. Amen. He who dwells in a secret place. Hän, joka korkeimman suojassa viipyy. He who dwells in a secret place on the Most High. Hän, joka korkeimman suojassa viipyy. Shall abide. Niin näkee. Under the shadow of the Almighty. On korkeimman suojassa ja hänen varjossaan. So when I woke up this morning in Copenhagen. Kun heräsin tänä aamuna Kööpenhaminassa. Amen. Amen. The love affair was there. Niin se rakkaussuhde oli siellä. I closed my eyes. Mä suljin mun silmät. And God was in my heart. Ja Jumala oli mun sydämessä. And I spoke to God. Ja mä puhuin Jumalalle. And God spoke to me. Ja Jumala puhui mulle. Amen. Amen. And I'm not special. Ja mä en ole erityinen. We are all ordinary people. Me ollaan kaikki tavallisia ihmisiä. Amen. Amen. He wants to do the same thing with you. Hän haluaa tehdä saman asian sulle. Hallelujah. Hallelujah. So I have a question to you. Että mulla on kysymys teille. If you haven't received Jesus. Jos sä et ole ottanut vastaan Jeesusta. This is the time to do it. Nyt on aika tehdä se. Can I have some piano in the background? Yeah. Vähän pianoa taustalle. She's here? No. Okay. We manage without piano. That's no problem. Amen. If you're here today. Jos sä oot täällä tänään. Or if you are watching on TV. Tai jos sä katsot televisiota. Amen. Amen. And you said, I want that love affair. Ja sä sanoit, että mä haluan tämän rakkaussuhteen. I tell you that the bird is here. Niin mä sanon, että lintu on täällä. The fish has to do something. Ja kalan täytyy tehdä jotain. The fish has to say Jesus. Kalan täytyy sanoa, että Jeesus. I want to come to you. Haluan tulla luoksesi. Tonight. Tänä iltana. Hallelujah. Hallelujah. And you say, how do I do it, Tommy? Sitten sä kysyt, että miten mä teen sen, Tommy? When you know, if you believe. Tiedätkö, jos sä uskot. In Jesus. Jeesukseen. Then, like this. Niin näin vaan. When you confess that Jesus, I believe. Kun sä tunnustat, että Jeesus, mä uskon. That you were sacrificed for me. Että sut uhrattiin mun vuoksi. Then the miracle will happen. Niin silloin se ihme tapahtuu. God will create a meeting place. Jumala luo tapaamispaikan. In your heart. Sydämeesi. So you can leave from here today. Joten voit lähteä täältä tänään. With God inside of you. Jumala sisälläsi. And you don't have to come to church. You're sitting at home now. Ja sun ei tarvitse tulla, jos sä et ole tullut seurakuntaan. And saying, Pastor Tommy, I want that as well. Ja sä sanot, että mä haluan tätä, Pastor Tommy. The miracle can happen today. Niin se ihme voi tapahtua tänään. The bird and the fish. Se lintu ja kala can meet. Voi tavata. It is a miracle. Se on ihme. But God is a miracle doer. Mutta Jumala on ihmeiden tekijä. Hallelujah. Can we Hallelujah. Do like this? I want everybody to bow your head. Voidaanko me tehdä niin, että painakaa jokainen päänne alas? Can we do that? Everybody, bow your head, close your eyes. Ja sulkekaa silmänne. Amen. Amen. Can we just close our eyes? I want Suljetaan everybody to close your eyes. Suljetaan kaikki vaan silmämme. And if you're here now,
jos sä oot täällä and, nyt. And I will not call you. Don't have to be afraid, but ja I want you to do one thing. Mä haluan pyytää sua tekemään yhden asian. If you want to receive Jesus jos tonight, sä haluat ottaa vastaan Jeesuksen. I want you to lift up your hand. Mä haluan, että sä nostat sun käden. And then you can take it down again. Ja sit sä voi vaan taas laskea sen. I can see one hand. Mä näen yhden käden. Two hands. Toisen. Three hands, four hands. Neljännen. Four hands. Neljännen. Five hands. Viidennen. Six hands. Kuudennen. More. Enemmän. Can you just lift up up your shirt? Nobody watching. Kukaan ei katso. Okay. We've okay. got six, seven hands here. Seitsemän. Eight. Kahdeksan. Someone more. Nine. Vielä yhdeksän. Amen. Amen. And if you're watching now on TV, ja jos sä katsot nyt televisiossa, you can also lift your hand like this. Sä voit myös nostaa kätesi näin. I can't see you. En voi nähdä sinua. But my God can see you. Mut Jumalani näkee. Hallelujah. Hallelujah. And what we will do now? Ja mitä me tehdään nyt? We will pray. Me rukoillaan. And the whole church here will pray with me. Ja koko seurakunta täällä rukoilee mun kanssa. Amen. So when you confess Jesus now, joten kun sä nyt tunnustat Jeesuksen, the miracle will happen. Se ihme tapahtuu. Okay, church, can we pray now? Okay, seurakunta, voidaanko me rukoilla nyt? Can you say after me? Voitko sanoa kyllä mulle? Father God, in the name of Jesus. Isä Jeesuksen nimessä. I want to come before your face. Haluan tulla kasvojesi eteen. I receive you, Jesus. Otan sinut vastaan, Jeesus. Come on, say, I receive you, Jesus. Sano, otan vastaan sinut, Jeesus. As my Savior and Lord. Pelastajakseni ja Herrakseni. Thank you for your blood. Kiitos verestäsi. Forgive me my sins. Anna anteeksi syntini. I repent. Teen parannuksen. And I want you, God. Ja haluan sinut, Jumala. In Jesus Christ. Jeesuksessa. To come into my heart. Tulemaan sydämeeni. I want to be together with you. Haluan olla kanssasi yhdessä. So in the name of Jesus. Joten Jeesuksen nimessä. I receive you, God. Otan vastaan sinut, Jumala. Into my life. Elämääni. Right now. Nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. You can just sit down. We can just raise our hands. Voit istua vielä, mutta voimme kaikki nostaa kätemme. For in the name of Jesus Christ. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. I pray for each and everyone here today. Rukoilen jokaisen täällä olevan puolesta. I thank you that you will touch them. Kiitän, että kosket heitä. And we believe at the end of meeting here. Ja uskomme, että tämän tapaamisen päätteeksi. Miracles will come to happen. Ihmeitä tapahtuu. Miracles will come to happen. Ihmeitä tapahtuu. And I believe, Father, in the name of Jesus. Ja uskon isä Jeesuksen nimessä. That before we end here tonight. Että ennen kuin lopetamme täällä tänään. You will touch the needs. Sinä kosketat tarpeita. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Kiitos. You know, we will continue now. Tiedätkö, me jatketaan nyt. And I have two things. Ja mulla on kaksi asiaa. Mika will say something. Mika sanoo jotain. And you know, I'm writing letters. Ja mä kirjoitan kirjeitä. I'm a little bit old school. I don't like to send emails. Mä oon vähän vanhanaikainen. Mä en tykkää niin paljon sähköposteista. I'm sending, you know, paper letters. Mä lähetän ihan niinku kirjeitä. And I'm not it's not a letter where I'm asking for money. Ja mä en kinua rahaa niissä kirjeissä. Asking for money one time, two times, three times, but I prepare like a sermon. Mut mä valmistan enemmänkin niinku saarnan. So I want to give you a message. Joten mä haluan antaa teille sanoman. Hallelujah. Hallelujah. Because God didn't die for money. Koska Jumala ei kuollut rahan vuoksi. God died for souls. Jumala kuoli sielujen vuoksi. Hallelujah. Hallelujah. So I know when I can hear from God and I can give you encouragement. Joten mä tiedän, milloin mä kuulen Jumalalta ja mä voin rohkaista teitä. Then God will take care of the rest. Ja Jumala hoitaa kaiken muun. Hallelujah. Hallelujah. And then in October we have a surprise for you. Ja meillä on myös yllätys. Because my new book is released in Finnish. Koska mun uusi kirja just julkaistiin suomeksi. And you will be able to get that for free. Ja te voitte ostaa sen. But we have a lot of books outside there as well, okay? Te voitte saada sen ilmaiseksi, mutta meillä on kirjoja myös tuolla. So we will send it around. Joten me lähetetään tää ympäri. And if you want the letter, it's just for free. Ja jos sä haluat sen kirjeen, niin se on ilmainen. You can just sign up. Is that okay? Sä voit ilmoittautua. Onko tää okay?
I said, is that okay? Onks tää okei? Amen. Amen. Hallelujah. You know, it's all about love. Kaikissa on kyse rakkaudesta. Kura brantele enimi, kam ante es enimi, ta kelle verjas leidia. Hallelujah. Hallelujah. So we start from here. And then täältä. I will give the microphone to Mika just short. Ja sit mä annan Mikalle hetkeksi mikin. Aivan mahtava ilmapiiri täällä. Tosi suuri ilo olla teidän vieraana täällä Elämän sanassa ja pastori Hartikaisen pariskunta. Ja Jumala on todella tässä tilaisuudessa. Ja tiedättekö, Elävät Virrat on järjestänyt tämän kiertueen, Jarno, koko tiimi. Tänäänkin täällä on noin 15-20 niin kuin muualta tullutta tiimiläistä. Annetaanko aplodit heille? Ja kaikkeen tähän, kun järjestetään tämmöinen kiertue, siihen liittyy paljon työtä, vaivan näköä. Täällä on kokonainen televisiotiimi nyt. He ei pelkästään kuvaa suoraa lähetystä, joka tulee, vaan tästä myös tehdään dokumentti tästä koko kiertueesta. Ja nyt te olette mukana siinä. Ja tässä on paljon erilaisia palasia, miten on järjestetty. Ja on suuri etuoikeus. Tiedättekö, Suomessa on ollut 1,5 vuotta, niin on ollut vaikeaa aikaa, eikö niin? Ja nyt meillä on mahdollisuus taas viedä evankeliumia ympäri Suomen. Ja nyt me annetaan mahdollisuus sinulle tulla mukaan tähän yhteiseen työhön. Kysy Herralta, miten sä voisit olla mukana. Raamattu sanoo hebrealaiskirje 13 ja 16. Kuuntele. Älkää myöskään unohtako tehdä hyvää ja antaa omastanne, sillä sellaiset uhrit ovat Jumalalle mieleen. Meillä ei ole tänään ollut tänne mitään pääsymaksua, koska halutaan, että kaikilla on mahdollisuus olla osallisia tästä, mitä tänään tapahtuu. Ja mä tiedän, että tämä seurakunta on rukoillut ja paastonnut, jotta Jumala ilmestyisi. Ja me todella odotamme sitä, kun ihan muutaman minuutin sisällä me käymme rukoilemaan sinun tarpeidesi puolesta. Me odotamme, että Jumala väkevällä tavalla ilmestyy tässä paikassa. Voitko sanoa aamen? Voitko todella sanoa aamen ja tarkoittaa sitä, että Jumala ojentaa kätensä tähän paikkaan voimallisella tavalla. Ja me näkisimme, miten sairaat parantuu, miten ihmiset vapautuu. Miten Jumala tuo avun ihmisille eri tavoilla. Ja tämä on pyhä hetki, kun me tuomme lahjamme Herralle. Niin kuin Raamattu sanoi, sillä sellaiset uhrit ovat Jumalalle mieleen. Tiedätkö, kun sinä päästät irti sen, mitä sun sydämelle lasketaan, se on Jumalalle mieleen. Hän laskee sun sydämellesi jotain ja sä teet valinnan, vapaaehtoisen valinnan. Minä haluan osallistua evankeliumin työhön ja päästät irti sen, mikä sun kädessä on. Niin Jumala tarttuu siihen ja se on hänelle mieleen. Nyt sä voit antaa sun lahjasi täällä paikan päällä korttikoneella. Kokousavustaja heiluttaa kättä, siellä on korttikone. Voitte jo saman tien mennä sinne jonottamaan, niin sitten kaikki saa mahdollisuuden antaa. Sitten voit antaa edelleen käteisellä. Meillä on edelleen käteinen, kiitos Jumalalle. Tilinsiirtolomakkeilla. Kokousavustajat heiluttaa tilinsiirtolomakkeilla. Sulla tuli joku summa mieleen, mutta sulla ei ole sitä nyt tässä hetkessä. Sä haluat tehdä sen kotona, tietokoneella, niin sit sä voit tehdä sen myöhemmin ja antaa lahjasi sitten sitä kautta. Ja sitten sinulle, ystävä, joka katsot sieltä ruudun välityksellä, sinä voit antaa lahjasi soittamalla tähän seuraavaan numeroon. 0600 170 077. Se on 10 euroa. 0600 170 077. Ja sitten siinä on tilinumero. Ja siinä on viitenumero 1724. Ja kun sä käytät sitä viitenumeroa 1724, se ohjautuu tätä Odota ihmettä -kampanjaa varten. Ja nyt me annetaan ihan hetki, että jokainen saa mahdollisuuden antaa. Ja sen jälkeen evankelista Tomi Lilja tulee johdattamaan meitä. Me käydään rukoilemaan ihmisten puolesta. Täällä on monta
jaloa rukoilijaa, ja me odotamme, että kun laskemme kädet teidän päälle, niin Herran voima vaikuttaa, ja näemme sitä, kun Herra vahvistaa sanansa. Oletko ollut jo tänään siunattu tässä tilaisuudessa? Hyvä. Nyt laita oikein se, niin kuin, semmoinen odotuksesi Herran puoleen. Me emme ensisijaisesti odota ihmisiltä, me odotamme Jeesukselta. Halleluja. Tänään kun rukoilimme ennen tuolla tätä tilaisuutta, niin semmoinen sähköinen ilmapiiri täytti koko sen huoneen. Eikö ollut, pastori Sami? Ihana ilmapiiri. Se on odotuksen ilmapiiri. Ja sen takia meillä on oikein semmoinen räjähtävä odotus siitä, mitä Jumala tulee nyt tekemään. Halleluja. Kiitos Herralle. Kokousavustajat palvelee tässä hetken aikaa. Annetaan hetki kaikille mahdollisuus antaa ja sitten me siirrytään yhdessä eteenpäin. Haluan myös kiittää seurakuntaa täällä. I've heard about, I mean, Word of Life in Åbo and Turku. Olen kuullut uskon sanasta Kokkolassa ja Turussa.
elämän sanasta. All my life. Koko elämäni. Hallelujah. Hallelujah. So I'm very glad to be here. Olen iloinen saadessa täällä. And I'm very very thankful. Olen todella kiitollinen. We never take anything for granted. Me emme todellakaan pidä mitään itsestään selvänä. Hallelujah. Hallelujah. And you know, I'm in pastor in a Pentecostal church. Ja mä oon helluntaiseurakunnan pastori. And we call ourselves the only faith church within the Pentecostals. Ja me kutsumme itseämme ainoaksi uskon seurakunnaksi helluntailaisten keskellä. Hallelujah. Hallelujah. And you know, when Word of Life speakers they were attending my church. Ja When Word of Life speakers were attending my church. Kun elämän sanan seurakunnan jäsenet tulevat seurakuntaani. They had something special. Heillä oli jotain erityistä. They always had the Word of God. Heillä oli aina Jumalan sana. Amen. Amen. So, they meant a lot for me. Se merkitsi minulle paljon. You know, I got saved when I was 29 years old. Pelastuin 29-vuotiaana. And that was in a Pentecostal church. Se oli helluntaiseurakunnassa. But they were not Pentecostals at all. Mutta he eivät olleet yhtään helluntailaisia. So I came from a secularized background. Ja mä tulin sekulaarisesta taustasta. And this crazy Pentecostal pastor. Ja sitä hullu helluntaipastori. He had a video, you know, they had video back then. Heillä oli videoita silloin. And the first video I saw. Tämä ensimmäinen video, minkä näin. There was a guy in Sweden, his name was Roger Lawson, he was a prophet. Oli ruotsalainen profeetta tällä videolla. And in that meeting he was putting the breastplate on Pastor Ulf in Uppsala. Ja siinä hän laittoi rintapanssarin pastori Ulfin ylle. And that was a crazy charismatic meeting. Se oli hullu karismaattinen kokous. You know, I came from a totally secularized background. Mä tulin todella sekulaarisesta taustasta. And it was just wonderful. Se oli ihan mahtavaa. Hallelujah. Hallelujah. So I'm very thankful for here. Mä kiitollinen, että saa olla täällä tänään. Amen. Amen. So if you haven't had time to sign up, there will be time to do that later maybe. Jos sulla ei ole ehtinyt vielä kirjoittaa sitä osoitetta, niin sä voit tehdä sen myöhemmin. But we will also want to pray for you here today. Me halutaan myös rukoilla sun puolesta. Hallelujah. I will pray for the church because we know that when we're praying for the church, something is happening. Ja me rukoillaan teidän puolesta ja myös seurakunnan puolesta, koska me kun rukoillaan, niin jotain tapahtuu. You know, can I tell you this? Yes, I will tell you this now. Mä kerron teille pienen asian. You know, in Zambia there was a city named Kabwe. So Zambiassa oli kaupunki nimeltä Kabwe. And Kabwe is the most polluted slum in the whole world. Ja Kabwe on yksi maailman saastaisimmista slummeista. And they had closed the mines. Ja ne on sulkenut kaivokset. There were no money. Ei ole rahaa. And the soil was polluted. Ja se multa maaperä oli saastunutta. Amen. The pastors, they had to leave. The pastoreiden täytyy lähteä. Because no one could tie it, because no one had anything. Koska kukaan ei osannut kirjoittaa, kellään ei ollut mitään. And we had a crusade there. Ja meillä oli siellä kiertue. And on Sunday night. Ja sunnuntai-iltana. I got a new message from God. Mä sain Jumalalta uuden sanan. It was the break spelling night. Ja se oli loitsujen murtamisilta. He came to me in the afternoon and said, Tommy, I want you to break the spells over this city. Hän tuli mun luokse iltapäivällä ja sanoi, että mä haluan murtaa loitsun tämän kaupungin yltä. And I tell you, sometimes the move of God is coming so strong. Ja mä sanon, että joskus Jumalan liike tulee niin pienenä. So you have to be there to understand what happened. Ja sun täytyy olla siellä, että sä ymmärrät. And there came a prophetic message. Ja tuli profetaalinen sana. And God said, ja Jumala sanoi, within a year, vuoden sisällä. And this was public. Tämä oli julkista. We have it on film. Meillä on se filmillä. Within a year. Vuoden sisällä. Companies will come. Yritykset tulee. Schools will come. Koulut tulee. Healthcare will come. Terveydenhuolto tulee. And downtown in Kabwe. Ja Kabwen keskusta. They had two big houses. Niillä oli kaksi isoa taloa. And they were empty. Ja ne oli tyhjiä. Like skyscrapers. Niin kuin pilvenpiirtäjiä. One year later. Ja vuoden myöhemmin. Each one of these houses. Jokainen näistä taloista. They were filled with companies. Täyttyi yrityksistä. Amen. And there is a change of supermarkets in Africa. Ja Afrikassa on kauppaketju. And they placed a center in Kabwe. Ja ne laittoi heidän keskuksen tänne Kabween. And everybody was laughing. Ja jokainen nauroi. How can a supermarket chain
put a central store in a place where nobody has any money? Miten ruokakauppaketju voi laittaa heidän keskuspaikkansa paikkaan, jossa ei mitään rahaakaan? But that was a move of God. Se oli Jumalan liike. And now that city is flourishing again. Ja nyt se kaupunki taas menestyy. Hallelujah. Hallelujah. Because we believe in prayer. Koska me uskotaan rukoukseen. So we will pray for you tonight. Me rukoillaan teidän puolesta. I don't know anything about your church. Mä en tiedä mitään teidän seurakunnasta. But when we set down our foot. Mut mihin me astutaan? Something happens in the spiritual dimension. Jotain tapahtuu hengellisessä ulottuvuudessa. That will have an effect here. Mitä and in your life. Tämä can you say elämässä. Amen to that? Saaks mä aamen tälle? Hallelujah. So can we stand up, please? Voidaanko nousta seisomaan? For in the name of Jesus Christ, Jeesuksen Kristuksen nimessä, we're coming before your face. Tulemme sinun eteesi. And we thank you for word of life. Ja kiitämme sinua elämän sanasta. We thank you for this beautiful church. Tästä upeasta seurakunnasta. For the beautiful members. Upeasta jäsenistöstä. For the beautiful staff. Upeasta henkilökunnasta. And for the beautiful leaders. Ja upeista johtajista. I thank you that you have established this church, God. Kiitän, että olet perustanut tämän seurakunnan. And now in the name of Jesus. Ja nyt Jeesuksen nimessä. I break every spell. Mä murran jokaisen loitsun. Spoken over this church. Joka on puhuttunut tämän seurakunnan ylle. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. We break every spell. Me murretaan jokainen loitsu. And in the name of Jesus. Ja Jeesuksen nimessä. I will release revival. Mä vapautan herätyksen. I release a new time. Mä vapautan uuden ajan. I release a new time. Mä vapautan uuden ajan. And so says the Lord. Ja näin sanoo Herra. Within a year, says the Lord. Vuoden sisällä sanoo Herra. This church will be more than full. Tää seurakunta on enemmän kuin täynnä. One meeting is not enough. Yksi kokous ei riitä. Two Sunday meetings is not enough. Kaksi sunnuntai-kokousta ei riitä. Three Sunday meetings is not enough. Kolme sunnuntai-kokousta ei riitä. So says the Lord. Näin sanoo Herra. Revival is coming. Herätys tulee. Receive it in the name of Jesus. Ota se vastaan Jeesuksen nimessä. Receive it in the name of Jesus. Ota se vastaan Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I break every spell. Mä murran jokaisen loitsun. I'm talking to every demonic forces. Jokaisen demonisen voiman. Get behind me. Väisty. Because God has decided a new time for this church. Receive it in the name of Jesus. And receive it now. Amen. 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 If you're here tonight, jos olet täällä tänään, and you want to be touched by God, ja haluat, että Jumala koskee, I want you to come forward. Haluat, että tulet eteen. The power of God is here. Jumala voima on täällä. If you want a healing, jos haluat parantua, if you want to be touched by the power of God, jos haluat, että Jumala voima the power of God is here tonight. Jumala voima on täällä tänään. God will touch you where you're standing. God will touch you where you're standing. Jumala koskettaa sua siellä missä sä oot.
When we had meetings in Africa, kun meillä oli kokouksia Afrikassa, and we are praying for 10,000 people, rukoiltiin kymmenien tuhansien ihmisten puolesta, we can't lay hand, me ei voida laskea kättä on everyone, jokaisen ylle. But what is important is this, mikä on tärkeää, that the Holy Spirit is hovering over this place now. Pyhä henki leijuu täällä. And the Holy Spirit will touch you. Ja Pyhä henki koskettaa sinua. Amen. The healing is in the name of Jesus. Amen. Parantuminen on Jeesuksen nimessä. Hallelujah. Hallelujah. So when you lift up your hands, joten kun nostat kätesi, I will pray for you. Rukoilen puolestasi. And the power will hit you. Ja voima tulee ylläsi. You will feel like a wind. Sinä tunnet tuulen. Electricity. Sähköä. Something will work through your body. Joku menee kehosi läpi. And the pain will leave your body. Ja kipu lähtee kehosta. The healing you need will come. Parantuminen mitä tarvitset tulee. God will kiss you. Jumala suutelee sinua. This is a love story. Tämä on rakkaustarina. And his love is here now. Ja hänen rakkaus on täällä. Just lift up your hands now. Nostakaa kätenne. Are you ready? Close your eyes. Valmiina. Close your eyes. Sulkekaa silmänne. Close your eyes. Sulkekaa silmänne. For in the name of Jesus. Isä Jeesuksen nimessä. I thank you. Kiitän sinua. By the blood of Jesus. Jeesuksen veressä. I bind every demonic power. Sidon jokaisen demonisen voiman. I bind every demonic energy. Sidon jokaisen demonisen energian. I bind every sickness. Jokaisen sairauden. I bind every evil demon. Sidon jokaisen pahan demonin. I bind every demon of sicknesses. Sidon jokaisen sairauden demonin. I bind everything that is stopping the power of Jesus here. Sidon kaiken mikä estää Jeesuksen voimaa täällä. Jesus, ja Jeesuksen nimessä. I release the power of Jesus. Vapautan Jeesuksen voiman. Lift up your hands now. Nostakaa kätenne nyt. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Receive the power of God. It's coming over you now. Se tulee yllesi. Receive it. Ota vastaan. Receive it. Ota vastaan. Receive it. Ota vastaan. Jesus is touching you now. Jeesus koskettaa sinua nyt. He's touching your body now. Sinun kehoasi nyt. He's touching your body now. Hän koskettaa sinua nyt. I said receive it in the name of Jesus. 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 Ota vastaan Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I bind every evil power. Sidon jokaisen pahan voiman. I bind you Satan. Sidon sinut saatana. I bind you in the name of Jesus. Sidon sinut Jeesuksen nimessä. I bind pain. Sidon kivun. Pain, I bind pain in the name of Jesus. Kipu, sidon kivun Jeesuksen nimessä. And you're here, you're not able to see on your one eye. Et näe toisella silmälläsi. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. That eye is open up now. Se silmä avaudu nyt. You're here tonight. Olet täällä tänään. And you have had pain in your body for years. Ja sinulla on ollut kehossa kipua vuosia. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I lose you from that pain now. Vapautan sinut tästä. Be healed in the name of Jesus. Parane Jeesuksen nimessä. Be healed in the name of Jesus. Parane Jeesuksen nimessä. And you are here tonight. Ja olet täällä tänään. And you have been mental sick. Ja olet ollut, sinulla on mielenterveysongelmia. You're fighting with depression. Sinulla on masennusta. And in the name of Jesus. Ja Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. I bind all mental illness. Sidon kaikki mielenterveysongelmat. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name I release you now. Vapautan sinut I release you now. Vapautan sinut in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. You are being healed now. Paranet nyt. Lift up your hands. Nostakaa kätenne. Now the Spirit of God will come. Jumalan henki tulee. For in the name of Jesus. Isä Jeesuksen nimessä. For in the name of Jesus. Isä Jeesuksen nimessä. Spirit of Jesus. Yeah. Spirit of Jesus. Jeesuksen Spirit henki. Of Jesus. Jeesuksen henki. Spirit of Jesus. Jeesuksen henki. Come now. Tule nyt. Come now. Tule nyt. Lift up your hands. Nostakaa kätenne. The power is coming now. Voima tulee nyt. One. Yksi. Two. Kaksi. Three. Kolme. Now receive. Nyt. Receive. Ota vastaan. Holy Spirit. Pyhä henki. Take over the meeting now. Ota haltuun kokous nyt. Take over the meeting now. Ota haltuun kokous nyt. Take over the meeting now. Ota haltuun kokous nyt. I release it. Vapautan in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Amen. Just stand where you are now. Pysy siellä missä olet. Lift up your hands. We will start to pray for you. Me olemme nyt rukoilemaan puolestanne. It's open now. Yeah.
onko Jeesus koskettanut sinua? Tule tänne eteen kertomaan meille työntekijöille, mitä olet kokenut. Ehkä fyysistä parantumista, henkistä, vapautumista. Lähde rohkeasti liikkeelle. Myös jos sä koet, että on alkanut tapahtumaan jotakin, niin tule tänne eteen. Meillä on työntekijöitä. Tule kertomaan siitä. Ja me sitten keskustellaan. Ja sitten kun huomataan, että on tapahtunut jotain, niin tuodaan todistuksia tähän hetkeen. Tule rohkeasti kertomaan, että sä koet, että Herra on jotain tekemässä sun sisimmässäsi tässä hetkessä. Ihan niin kuin ne siellä spitaaliset tuli ja se yksi tuli niistä kertomaan, mitä Jumala on tehnyt. Tonight, jos sä oot täällä tänä iltana, you can't be ashamed for Jesus. Niin sä et voi hävetä Jeesusta. Jesus said, if you're ashamed for me, I will be ashamed for you. Jeesus sanoi, että jos sä häpeät mua ihmisten edessä, mä häpeän sua. I want everybody to stand up now. Mä haluan, jokainen nousee seisomaan. Even if you're standing outside, jos sä oot ulkona, I want you to examine your body. Mä haluan, että sä tutkit sun kehoa. I want you to, come on now. Nyt ihan vaan nyt nouskaa ylös ja tutkikaa, etsikää. Jos te olette parantunut, etsikää kipua, mistä voisitte olla parantunut. Amen. Amen. And if you've been healed, I want you to raise up your hand. Ja jos sä oot parantunut, nosta sun käsi. Okay. If you've been healed, then I want to hear what God has done in your life. Jos sä oot parantunut, niin mä haluan kuulla, mitä Jumala on tehnyt sun elämässä. Tule tänne. Hallelujah. We will take this in Finnish. Me halutaan ottaa tää suomeksi, joten jos sä oot parantunut, tule tänne eteen kertomaan, mistä sä oot parantunut. There were more who raised your hands. Oli enemmän, jotka nosti kätensä ja rohkeasti. Älkää hävetkö antamaan todistusta. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know, some of you will be healed when you're going home. Jotkut teistä tulee paranemaan mennessänne kotiin. Then you call to the church and tell them what God done for you. Sitten tulet seurakuntaan kertomaan, mitä on tapahtunut. Tämä mies kertoi, että hänellä on ollut refluksivaiva ja äsken kun rukoiltiin, niin jotain tapahtui. Rukoilija, en puhunut rukoilijalle yhtään mitään. Ja hän laittoi juuri kädet siihen kohtaan, missä kipu oli. Ja yhtäkkiä täydellisesti kipu lähti. En puhunut siitä, että missä mulla kipua on, mutta hän laittoi käden juuri siihen paikkaan. No, tässä on veli, joka todistaa, että hänellä oli kipu olkapäässä. Joo, siinä olkapäässä se side, mikä menee tuosta päältä, niin se on ollut ihan lääkärin toteamana revennyt. Ja sitä ei ole leikattu. Nyt sitä ei näköjään tarvitse leikatakaan. Se on parantunut. Kipua. Kiitos Jeesus. Halleluja. Tämä nuori mies, hänellä on ollut päihdeaddiktio. Ja nyt hänen kohdallaan jotain tapahtui äsken. Kerro lyhyesti. Joo, mä oon jo pari viikkoa tässä. Jeesus on mulle ilmestynytkin. Ja nyt mä tiedän, että mä olen siitä parantunut täysin. Jeesuksen nimessä. Täällä Katja tunsi, että tuli valtava lämpö ja valtava rakkaus sisälle ja hän sai tuntea sisäistä eheytymistä, sisäistä parautumista, sai itkeä, sai nauraa ja tunsaan sen sisäisen lapsen tulevan eloon. Hallelujaa! Jos on lisää, että te olette parantunut, jos te ette ole vielä parantunut, niin ottakaa vastaan se parantuminen, alkakaa etsimään teidän kehosta kipua. Tämä nuori herrasmies, hänellä oli eturauhasessa ongelma, ja nyt sä koet, että jotain on tapahtunut. Kerro lyhyesti. No, se nyt ainakin tuntui siltä, että se on kokonaan pois, että se ei enää ole mitään siellä. Mitä siellä oli? Eturauhassyöpä. Eturauhassyöpä, ja sä koet, että Jeesus on koskettanut sinua. Joo, koskettanut. Tämä rouva kertoo, että hänellä on ollut paniikkihäiriö. Mitä Jeesus on tehnyt sinun kohdalla tänään? Täältä sisäisesti. Tänä iltana mä voin todistaa sen, että Jeesus on hyvä. Aamen.
Hänellä tällä naisella ei ole välttämättä parantuminen, mutta hän kokee ihan semmoista niinku kuumaa aaltoa, mikä menee hänen yllään. Miltä se tuntuu? Mä oon kuin ilmapallo. Sä oot niinku ilmapallo. Semmoinen, että rukoilla vaan kaikin puolesta. No niin, nyt. Siunausta. Tulepa sinäkin. Hänellä ei myöskään ei ollut parantuminen, mutta sä koit, että jotain tapahtui tänä iltana. Samanlaista kuin hänelläkin, että, semmoinen valtava rakkauden tuntuu ja semmoinen mulla on tosi hyvä olo. Eli semmoinen niin kuin valtava pyhä hengen läsnäolo oli jo silloin, kun mä tulin tänne, mutta nyt varsinkin semmoinen valtava rakkauden henki tässä. Onko joku muuten tulkata tuota evankelistalle? Sä olit vuosi sitten rukoillut jotakin. Olin, että Tommi Lilja tulisi Turkuun. Aamen. Ja monta kertaa ja vielä tänä vuonna Turku ja koko Suomeen. Valtava kiitos. Täällä on niin mies, joka kaatui 15 vuotta sitten. Ja hänen olkapää meni siinä rikki. Ja mitä tänään tapahtui? Parani. 15 vuotta kestänyt olkapäävaiva parantui täysin. Käsi toimii kyllä tosi hyvin, niin nousee joka puolelle. Ja se oli kyllä ja nyt kipu on pois. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Tällä rouvalla on ollut raskaat jalat ja hän koki nytten, että Jumalan parantava voima alkoi parantamaan niitä jalkoja. Joo, semmoinen 60%. 60%. Kenen mielestä meidän pitäisi rukoilla vielä, että 40%? Tulkaa sitten rukoilemaan, veljet. Molemmista jaloista kaikki kipu pois. Nyt Jeesuksen nimessä mä käsken tulemaan täydellisen terveydellä. Kiitän, mä vapautan Jumalan parantava voima. Mä kiitän Jeesus kansun sairauden ja kivun ristille. Nyt parantuminen Jeesuksen nimessä. Okei. Okay. Meillä on täällä veli, joka haluaa todistaa myös, että hän on parantunut selkäkivusta ja... you speak English? Yes. Okay, you can testify about... So I've been having this pain in my back for many years. Mulla on ollut monta vuotta alaselässä kipua, täällä selässä. And I came for prayer. Tulin rukoukseen. And became a little better. Ja vähän tuli parempi olo selkään. And then I was prayed for again. Sitten and it was uudelleen even rukoiltiin mun puolesta. Taas tuntui paremmalta. And again. Ja sitten uudelleen. Better. Kolmannella kierroksella taas parempi. Now the pain is almost gone. Ja it's just a little kipu bit on left. Poissa. So if somebody would like to finish off the rest, yes. It would be perfect. Ja jos joku haluaisi vielä rukoilla vähän, niin sitten on varmasti ihan täydellinen selkä. Amen. Täällä nainen tuli tänne rollaattorin kanssa eikä pystynyt kävelemään ilman kipua. Ja rouva täällä kävelee uusien jalkojen kanssa eikä tunnu enää. Kipu on paljon vähemmän. Ei uskaltanut kävellä portaita, mutta tuu tänne. Jeesus parantaa, niin sä kävelet uudestaan portaita pitkin. Jeesuksen nimessä mä kiitän siitä. Täydellinen terveys. Hallelujaa!